Miten se on mahdollista, että me hallitaan aikaa ja ajankäyttöä, mutta emme silti saa riittävästi aikaa? No se on varmaan tämmöinen nykyihmisen ongelma, että tuntuu, että pitäisi koko ajan saada enemmän aikaan. Mutta mun mielestä ainakin voisi ajatella, että jos sä saat vaikka 3 asiaa päivässä aikaan, niin sekin on jo viikossa ja kuukaudessa aika paljon. Että ei tarvitsekaan saada aina kaikkea valmiiksi kerralla. Mutta hyvä suunnittelu ja sitten toteutus, niin 3 asialla pääsee aika pitkälle. No mikä on esimiesten ja johtajien merkitys työntekijän kannalta ajanhallinnan, työnhallinnan suhteen? No silloin kun on riittävästi tai liikaa töitä, sanotaanko, että on liikaa töitä, niin silloin esimiesten pitää pystyä sanomaan, että nämä työt on tärkeät, nämä pitää tehdä ja näitä sä voit vähentää, että selkeä priorisaatio. Eli ei sitten, että teet vaan kaikki. Sitä ei voi tehdä. Esimiehen pitää pystyä sitten delegoimaan muillekin työntekijöille niitä, eikä pelkästään, että no koita selviytyä jollain tavalla. Se on huono tapa. Voiko kaikkia työntekijöitä johtaa samalla tavalla vai tarvitaanko variaatiota ihmisen voimavarojen ja elämäntilanteen mukaan? Tarvitaan ehdottomasti, että tuo on niin kuin ikäjohtamisen ehkä niin kuin tärkein pointti, että jokainen ihminen on yksilö ja johda ihmistä ihmisenä, että se on ehkä se message siinä, mitä haluaisi sanoa, että jokaista ihmistä pitää johtaa hiukan eri tavalla. Että pitää tuntea ihminen ja vaikka olisi kuinka iso porukka, niin se ei vaadi sitä ihan hirveästi, että sä tiedät, että minkä niminen koira sillä on. Ja se jo tuo sua lähemmäs sitä ihmistä. Jos saisit muuttaa yhden nykypäivän johtamisessa pielessä olevan asian suomalaisessa työelämässä ja yrityksissä, niin mikä se olisi? Se on ehdottomasti se, että nykyjohtajan tärkein tehtävä olisi saada alastensa silmät loistamaan. Jos se puuttuu, niin kannattaa etsiä joku muu duuni. Se on tärkeä. Suomalaisia pitäisi pystyä innostamaan siinä työnteossa.